Ja heippa tirallaa, tänään tehdään hot dogkeja, eli kuumia koiria. Aloitetaan hot dog-sämpylöiden valmistus. Ihan ekaksi otetaan 3,5 desiä maitoa ja lämmitetään se reilusti kädenlämpöiseksi. Otetaan suoraan toi yleiskoneen astia ja kaadetaan maito sinne. Noin nikkäästi. Sitten maidon lisäksi laitetaan 2 ruokalusikallista sokeria ja 2 teelusikallista kuivahiivaa. Pikkusen sekoitellaan ja annetaan tämän seoksen hetken aikaa tekeytyä. Sitten otetaan 9 desiä vehnäjauhoja ja sekoitetaan niiden sekaan 1,5 teelusikallista suolaa. Mix, eli pistää jauhot ja suolat sekaisin. No niin, jauhot on aika hyvin sekaisin suolan kanssa. Sitten ruvetaan pistää tuota yleiskonetta tulille ja sitä ennen pistetään 1 kananmuna tuonne maitohiivasokeriseokseen sekaan. Pikkusen tuosta sitä munan rakennetta rikotaan ja samalla näitä vähän hiivaa ja sokeria tässä sekoitellaan tähän maitoon. Sitten pikkuhiljaa lisäällään tätä vehnäjauhoseosta tänne sekaan. Samalla vaivataan tätä taikinaa oikein kunnolla. Sitten tuossa loppuvaiheessa lisällään 40 grammaa tämmöistä semisulannutta oivariinia. Sanotaan nyt noin, että 20 minuuttia, kun tällä Kenwoodilla tätä vaivataan tätä taikinaa, niin tulee peijakkaan hyvää. No niin, hodaritaikina on paiskottu kentsussa se 20 minuuttia. Otetaan irti koneesta. Pistetään liina päälle ja annetaan noin tunnin verran kohota. Okei, tunnin verran mennyt aikaa. Katsotaan, miltä taikina näyttää. Jonkun verran on kohonnut, mutta ei ihan niin paljon kuin olisin odottanut. Hiiva sitten jotenkin vähän ehtoon puolella tai jotain, ettei oikein ole vörkkinyt vai mikä juttu. Vai oliko sitä liian vähän? No, tehdään näillä, mitä ollaan saatu aikaiseksi. Pikkusen tuohon puhtaalle tasolle pistetään vehnäjauhoja. Ihan noin hintsusti vaan. Otetaan taikina. Tästä taikinasta leivotaan semmoinen pötkylä nyt alkuun. On kyllä oikein hyvän tuntunen taikina, tämmöinen pehmeä. Noin, siinä on pötkylä. Sitten pötkylästä mä sanoisin, että ehkä noin 6 hodarisämpylää saadaan aikaiseksi. Sitten näistä 6 pikkupullasta kaulitaan semmoinen lättänä lituska. Joku tämmöinen soikkion muotoinen lättänä on oikein hyvä. Osimalleen joku tällainen. Sitten päästä käännetään kummastakin päästä ja sivuilta käännetään päällekkäin. Eli noin. Siinä on hodarisämpylän alku valmiina. Ei muuta kuin pistetään pellille. Pikkusen joudun tuossa vaihtaa suunnitelmaa. En tehnytkaan 6 hodaria, vaan tein 8, koska niistä olisi tullut muuten aivan tajuttoman isoja niistä 6 ja ne ei olisi oikein kunnolla mahtunut tuohon pellille, niin 8 menee paljon nätimmin tähän. Sitten pistetään uuni 225, kiertoilma ja pieni astia vettä uunin pohjalle. Sen aikaa, että toi uuni lämpiää, niin pistetään hodareiden päälle liinaa ja tehdään pieni kohotus. Ja ennen kuin ne hodarit pistetään uuniin, niin siis ne voidellaan vesi kautta siirappiseoksella ja ripotellaan päälle mustia seesamin siemeniä. Eli hodarisämpylät pidetään semmoinen 10-15 minuuttia tuolla uunissa. Ja tässä mutta tällä välin ruvetaan paistaa jo makkaraa. Eli toinen näistä on tämmönen Tapolan aito hotdog-nakki. En ole aikaisemmin maistanut tätä,
joten ihan mielenkiinnolla odotan, että minkälainen on aito hotdog-nakki. Ja sitten on Tapola Friendix on löytynyt tämmönen Kivikylän juusto jalapeno tuhti. Tätä en ole kanssa maistanut, tämä on uutuusmakkara, joten mielenkiinnolla odotan myös tätä. Kymmenen minuuttia täynnä, näyttää siltä, että sämpylät on ready. Yes. Hyvältä näyttää. Tältä näyttää siis sämpylät. On kyllä oikein hyvän näköisiä. Pistää hetkeksi aikaa vielä tuonne liinan alle huilimaan, kunnes saadaan noin makkarat valmiiksi. Eli otetaan valurauta pannu. Pannu vähän liekkiä alle. Ja sitten ihan ohkaisesti vettä tuohon pohjalle, sillä että se pohja just ja just peittyy. Eli tästä tulee myös näille nakkimakkaroille tämmöinen höyrytys. Kun tehtiin höyryssä noin sämpylätkin, niin tehdään sitä höyryssä tuota makkaratkin. No niin, nyt alkaa vesi pikkuhiljaa siinä ja pulputtelemaan, niin pistää makkarat ja nakit sinne. Välillä vähän käännellään näitä makkaroita, että ne kypsyy vähän niin kuin ympäriinsä. Ja sitten kun tuo vesi rupeaa haihtunut tästä pannusta, niin pistetään 3 nokaretta voita ja paistetaan vielä hetki sen jälkeen. Ja sen jälkeen makkarat on valmiita. Okei, nyt rupeaa makkaroissa olla ihan kivasti asennetta. Ruvetaan täyttämään näitä hotdoggeja. Okei, sitten ei muuta kuin let's hit it. Tässä ekas hodaris mulla on toi Tapolan nakki, eli se aito hotdog nakki. Mä tykkään, että nämä nakit ja makkarat on kunnolla kärtsätty, että siinä on vähän semmoista niinku rapeita krispipintaa. Kokeillaan, minkälainen tästä tuli. Aika bängeri, on kyllä tykki. No. Tällä jos ei lähde, niin huha hei. Tästä sämpylästä tuli ihan uskomattoman pehmeä. Siis ihan kuin semmoinen pumpuli. Hyvänmakuinen pumpuli. Kurkkosalaatti, kuivattu sipuli, sinappi ja ketsuppi. Ei tarvi mitään muuta, ei mitään muuta. Ja voi minun poloista, mä joudun vielä ottaa toisen hodarin tästä perään tällä juustojalapeno-makkaralla. Testataan, miltä maistuu Kivikylän juustojalapeno-tuhti. Mielenkiintoista. Olisi ottanut tässä paljon tulisempaa. Mutta ei mikään tulinen makkara, mutta kuka tykkää vähän miedommasta, niin on aika passeli. Aika passeli. Aivan älyttömän hyvät hodarit tuli. Ei voi muuta sanoa kuin, että kokeilkaa ja kommentoikaa, että miltä ne teidän mielestä maistuu. Ja mitkä on teidän suosikkinakit ja makkarat. Kiitoksia oikein paljon, kun katselit tämän kertaisen videon. Mä jään tänne nauttimaan vielä näistä hotdogeista, niin nähdään ensi kerralla. Se on moi! We'll be right back.